Ja haastuoksesta päätellen Seppo on tehnyt lämpimiä voileipiä. Missäs niitä on? Ei se niitä tehnyt. Se lähti. Lähti. Minne? Kohta alkaa lätkämatsia. Mä ajattelin, että me voitais juhlistaa Sepon kotipaluuta samalla. Vaari muutti pois kotota. Johonkin toiseen kerrokseenko? Ei, kun kokonaan pois. Pihlajakadulta Helsingistä. Mutta miksi? Sehän mullekin epäselväksi. Vaarilla oli sulle jotain. Se käski antaa tän sulle. Ja se halusi, että mä huolehdin siitä, että sä saat tän sun veikkauspäätös takas. Miksi ei puhunut mulle mitään? Parhaalle kaverille. Ismo, sä varmasti jo tiedät, että mä oon lähtenyt Pihlajakadulta. Mä oon pahoillani, että mä en sanonut sulle hyvästejä. Sä oot paras ystävä, mitä mulla on koskaan ollut. No samoin. Välillä ollaan riidelty pahasti, mutta meillä on ollut yhdessä hemmetin hauskaa. Synkkinä aikoina sä oot aina ollut mun tukena. Ilman sua mä en olisi enää elävien kirjoissakaan. Sä pelastit mun elämäni mustimpana hetkenä. Mä en koskaan unohda sitä. En minäkään. Meillä kahdella on aina ollut periaate, että kaveria ei jätetä. Mutta nyt on asiat menneet siihen pisteeseen, että edes sinä et voi mua auttaa. Mun oli lähdettävä pois mun perheeni luota. Helena on tehnyt musta tappajan.